Moi! Tänään puhutaan hiukan tekoälystä ja kerron minun poliittisen kannan ja minusta tekoäly on hyvä mahdollisuus muun muassa yritystoiminnassa, markkinoinnissa ja muun muassa kulttuuripuolella, mutta toki siihen liittyy jotakin tämmöisiä kysymyksiä ja toki jotkut ihmiset käyttää tekoälyä pahoihin tarkoituksiin, muun muassa koodaa haittaohjelmia tai sitten tekee näitä huijauksia, mikä on aika ikävä juttu ja minusta tekoälyä voisi hyödyntää aika paljon yritystoiminnassa ja minusta tekoälyä voisi käyttää EUn sisämarkkinoilla, muun muassa teollisuudessa ja apuna. Ja monet yritykset on alkanut hyödyntää tekoälyä, mikä on hyvä juttu. Ja se on myös aika pelottavaa, että jotkut ihmiset käyttää ihan hakkerointiin tekoälyä, muun muassa koodaa vaikka haittaohjelmia ja monet diktatuurit pystyy käyttämään tekoälyä. Muun muassa Kiinassa on totalitaarinen hallinto ja Kiinassakin panostetaan aika vahvasti tekoälyyn. Ja siellä on oikea dystopia tuolla Kiinassa. Jopa George Orwell pyrkisi, jos näkisi Kiinan yhteiskunnan. Siellä jaetaan ihmisiä vain niin sosiaalipisteiden avulla, että jos että niin kuin jaetaan, että jos ei toimi valtion mukaan, on vähän niin kuin toisen luokan kansalainen. Tai saa pisteitä, kun on vähän niin kuin valtiolle mieliksi. Ja Kiina on aika dystooppinen yhteiskunta, etenkin kun se on kommunistinen yhteiskunta, että valtio omistaa kaiken ja yrityksillä merkittävä yhteys valtioon. Ja monet rikollisetkin alkaa hyödyntää tekoälyä, mikä on myös yhtä pelottavaa. Mutta tekoäly myös tuo mahdollisuuksia, muun muassa yritystoiminnassa ja tekoälystä olisi etua EUn sisämarkkinoilla, muun muassa teollisuudessa ja jotkut hyödyntää tekoälyä ihan tietoturvassakin, että myös jotkut virustorjuntaohjelmat tai tietoturvaohjelmat hyödyntää tekoälyä ja monet tietoturvayhtiötkin on alkanut hyödyntää tekoälyä. Ja voi sanoa, että tekoäly on aika kaksipiippunen juttu, että se tuo monia mahdollisuuksia, mutta siinä on myös uhkia, mutta ei välttämättä samanlaisia kuten Terminator-elokuvassa, että joku jättirobotti valtaa maailman. Niin mua itse häiritsee, että monet tekoälyn uhkakuvat on aika vahvasti populaarikulttuurista, koska elokuvat ei ole mitään tosielämää. Enkä minä tällä mitenkään vähättele tekoälyn huonoja puolia. Mutta kiitos kun katsot ja näitä minun videoita saa jakaa ja käykää tykkäämässä ja saa tilata kanavan. Kiitos kun osallistutte mukaan rakentavaan keskusteluun ja jaetaan yhdessä ajatuksia. Tehdään näistä internet